Päivän ylivoimasta kovinta vauhtia tässä vaiheessa. Ja nyt on ilme semmonen, että nyt ollaan tekemässä tulosta isolla teellä. Ja ei mene pitkään Vesihaarassa, näkee kyllä, että siellä on kaksikertaiset maailmanmestarit asialla. Ja Virtaat nousi erittäin hyvin tuolta altaasta ja tulee käyttämään. Täältä häkättää sisään tulee ja pitää tulee katossa. Kello on mennyt, koska ihan ei ole puolta minuuttia mennyt hyvästi. Puoli minuuttia tarvasta nyt ja ensimmäisellä vesien kuivaesteellä ollaan. Ja nyt selvästi päivän kovinta vauhtia tuu. Ja minuutti täynnä. Ja kärkiaika on tulossa. Pari metriä se on siinä. Se on siinä. Ja näin! Taistus korottaa rajusti, ei kun hän on aina tehnyt, ja totutulla tavalla keskelle Vesihautaa. Ja katsotaan, tuo ratkaisee paljon tuo Vesihaudan sujuminen. Hienosti menee. Taisto nousee sieltä nopeasti ylös ja jatkaa matkaa. Kello käy. Pitkä tuntuu askeleen taistelussa, kun lähtee tuolta viimeistä oikein tuolta pitkää solmua tuolla tekemään tällä hetkellä. Tulee pitää olla on ei 22. Ja puoli minuuttia mennyt. Ensimmäinen kuivaesteen. Ja ensimmäiseen kuivaesteeseen 35 sekuntia mennyt aikaa. Taisto. Erittäin tyylikkästi nimenomaan tällä hetkellä. Rakosunta mitä tekee. Taisto. Ja Taisto Miettinen on loppusuoralla ja kuivaesteen ylitys. Ja loppusuora. Ja aivan sekunti pelitti. Ja se on... Epäviralliset tulokset oli siinä.